Turussa Hämeenkadun ja Nunnankadun kulmassa sijaitseva konsuliinana tunnettu museon toimistorakennus paalutettiin vuonna 2016. Talo rakennettiin Turun palon jälkeen ja sen alla oli kätköissä kaupungin historiaa peräti 7 vuosisadan ajalta. Paalutuksen yhteydessä tehtiin arkeologista tutkimusta, kaivauksen eri vaiheet tallennettiin valokuvaukseen pohjautuvalla 3D-tekniikalla. Nyt alla näkyvän kiveyksen käyttö ajoittuu todennäköisesti 1700-luvun jälkipuoliskolle. Sen vierestä havaittiin 1700-luvun lopulla ja kenties 1800-luvun alussakin käytössä olleen navetan kivijalka, jonka sisällä oli paksu lantakerros ja sen aikakauden esineaineistoa. Kivijalan alla oli 1700-luvun puolivälissä käytössä ollut katukiveys ja vesikouru sen oikeassa reunassa. On todennäköistä, että kiveys tehtiin Isovihan jälkeen, jolloin alueen tontit olivat vielä autioituneena. Metrin syvemmältä löytyi vuoden 1634 kaupunkikartassakin näkyvä 2,5 metriä leveä poikkikatu, jossa vesikouru on tällä kertaa keskemmällä. Käytössä se on todennäköisesti ollut jo 1500-luvulla. Turku paloi 1500- ja 1600-luvulla useita kertoja. Todennäköisesti kuvan talo paloi 1600-luvun jälkipuoliskolla. Sen rakenteet olivat maan alla hiiltyneenä monessa kerroksessa ja päällimmäisessä kerroksessa oli vielä saranatkin paikallaan. Todennäköisesti kovia tulipaloissa kokenut kivitalokin sai purkutuomionsa viimeistään Isovihan aikana, ehkä jopa sitä ennen, jolloin sen seinä purettiin aivan sen perustusten viereen. Katukiven saviperustuksen alapuolella nähtiin lahopuukouru, jonka käyttötarkoitus on epäselvä, mutta on mahdollista, että sitä pitkin on johdettu sadevettä joen suuntaan. Tämä puulattia on ajoitettavissa 1500-luvulle sen päältä löytyneen tuontikeramiikan ja lattian löytösyvyyden perusteella. Syvemmältä täyttökerroksen ja tuohikatteen alta löytyi hyvin säilynyt lattiarakenne todennäköisesti 1400-luvulta. Sen vieressä havaittiin seinärakennetta, joka ajoitettiin laboratoriossa 1200-luvulle, mutta se on voitu kierrättää ja olla käytössä vielä 1300-luvullakin. Kuopan pohjalla havaittava päältä tasainen hirsi voi olla esimerkiksi vanhan rakennuksen koolauspuu. Viereisestä paalukuopasta havaittiin puisella lattialla varustettu mahdollinen 1200- tai 1300-luvun parituvan jäänne. Talon seinästä oli jäänyt jäljelle vain sen alimmat hirsikerrat. Ylemmät hirsikerrat on mahdollisesti kierrätetty ja käytetty uudestaan, koska talossa ei ole merkkejä tulipalosta. Tuvan puulattia oli päällystetty naudan karvoilla, joiden päällä oli tuohikate. Kyseisten eristemateriaalien käyttö viittaisi keskiaikaiseen asuinrakennukseen.